Ja näin Koulun radalle on saapunut Anni hevosellaan rajakorvin ensi-tempi. Tämä ratsastaja on kuudetta kertaa SM-kisoissa. Ensimmäistä kertaa hän on kilpailut aivan ensimmäisessä SM:ssä vuonna 2012. Uralta mainittavia merittäjä ovat vuonna 2017 kuudessa ja kyynrokassa ja 2018 kyynvoitto ja kouluvestaruuden viidessä. Tämä ratsastaja on nähty kouluvestaruuskentällä siis myös viime vuonna. Annin ratsu Lempi on 7-vuotias suomalaistamma ja se kilpailee SM-kisoissa ensimmäistä kertaa. Omistajat kuvailee ratsua oikeus- ja kuntakilpailijaksi. Se on lempeä ja kitti luottava ratsu, joka toimii lajissa kuin lajissa. Thank you.
Improvio poi la taglia la casa.